niin. Me ollaan Jonnan kanssa lähdetty liikkeelle. Kyllä. Mihin me ollaan menossa? Sehän onkin sitten tässä se kysymys justiin. Niin. Moi. Eipä hei. Joo, ajateltiin lähteä vähän shoppailemaan. Sillä lailla joulu on tulossa ja kyllä kai sitä nyt jonkunlaista ostosta pitää tehdä. Mä aina välillä mietin sitä, että voi kun joulun voisi viettää sillä lailla, että ei tarvitsisi mitään ostaa. Olisiko vähän helpompaa elämä? Olisi se kyllä kieltämättä. Niin. No itsehän sitä päättää, että ostaa niin. Jotain. Ja me päätimme ja olemme miettineet usean patteeseen ja tämä on nyt kolmas kerta, kun päätämme lähteä. Ai vasta kolmas. Niin, koska ensimmäinen oli, taisi olla jopa niin, että me vähän pelattiin. Yöllä hieman vähän. Pitempään ja sitten taisi käydä niin, että aamulla ei ollut lähtiöitä. Ei ollut. Ja sitten oli sairautta molemmilla. Kyllä. Toisella kertaa. Ja sitten nyt olemme liikenteessä. Nyt ollaan liikenteessä. Ei se ihan niin helppoa ollut, kun olisi ajatellut tämän. Ei! Kerropas nyt kuule, mitä siellä matkalla tapahtui sulla, kun sä tulit mua hakemaan. Mä olin lähtenyt Alajärveltä ajamaan ja jossain vaiheessa näen, että eessäpäin on hirveät vilkkuvalot, niin kuin siniset vilkkuvalot, ja edessä olevat autot alkaa hidastamaan. Ja, siihen tulee sitten pysäytys. Ja, siellä oli siis niin kuin auto täynnä lipeää kaatunut tielle, ja sen takia oli sitten tie, tai niin kuin liikennekatki, ja mä jouduin ajamaan ihan hirveän kiertotien kautta, että pääsen tänne asti. Niin. Yli tunnin pidempään, mitä olisi normaalisti kestänyt. Joo. Taikka tunti 15 oikeastaan. Niin, totta. Se on yli tunnin. Se on yli tunnin, jos näin ajatellaan. Jonnalta tuli useita viestejä siellä odotellessa, kun hän odotteli siellä niin kuin yhden jonon letkassa siellä, kun autot eivät liikkuneet. Joo. Ja silloin sä et vielä tiennyt, mistä oli kyse, muuta kuin näit, että jotakin hälytysajoneuvien niin kuin valoja vilkkuu siellä kyllä kovasti. Mm. Ja sehän oli alkanut jo se tilanne ennen kuin sinä olit siihen paikalle tullut. Se oli jo jotain 40 minuuttia aiemmin alkanut se tilanne, että kun mä katsoin sitten tilannekoneesta, että siellä oli tosiaan joku onnettomuus ja niin. Näin poispäin. Niin. Ja tuossa lähtiessä vielä katsottiin, niin, tai sinä katsoit, että vielä useita tunteja uhkasivat, että liikenne poikki. Että kun sitä terveydelle haitallista lipeää oli kaatunut siihen. Se on aikamoinen putsaaminen. Millä ne putsaa sen? Pitääkö niillä olla oikein kaivurit tai millä lailla ne ottaa sen lipeän siitä pois? Mä luulen, että ne kaataa siihen päälle jotain, että sitten tulee vähemmän vaarallista. Eli tavallaan neutraloi sitä. Niin. Okei, joo. Ja vielä talvisaika, niin. Vähän semmoinen jännä. Onneksi nyt ei ihan hirveän kovat pakkaset ole tällä hetkellä. Niin. Onko nyt vähän vähemmän? No, katson autosta, niin -13 on nyt. Älä luota siihen, se näyttää 7 astetta enemmän kuin oikeasti olisi. Mä en tiedä, mikä siinä on vialla, mutta... Eli nytkö on vaan muutama aste pakkasella oikeasti? Jaa. 13-7. Niin, tai mitä se nyt sitten, niin, mitä se nyt sitten suomeksi onkaan? Niin. Jokainen voi miettiä keskenänsä. Kyllä. Joo. Meillä on... Yksi asia, mikä meidän pitää hoitaa nyt tällä hetkellä tai tällä kauppareissulla, mikä nimenomaisesti sulle tulee ensimmäisenä mieleen? Syöminen. Niin, kyllä. Mm-hmm. Ensin lähdetään syömisellä. Eihän ilman syömättä niitä. Minä kyllä söin leivän tuossa lähtiessä, mutta Jonna sinnitteli. Kyllä. Se on tärkeä. Mm-hmm. Ja sitten minkälaista syömistä sun tekee nyt mieleen? Mulla on tällä hetkellä sellainen tilanne, että mun ei tee ikinä mitään mieli. Joo. Mutta mä oikeastaan annan sun päättää, että mitä syödään. No niin, selvä. Jonna on laihtunut aika paljon. Sen näkee kyllä silmillä. Niin, en nyt tiedä, mutta... Kyllä se on laihtunut. On sutjekka tyttö. Minä en siis sen sijaan ole laihtunut. Se on varmaan saman verran mulla tullut lisää, kun sulta on lähtenyt. No, ai. Kumminkin. Mulla tulee mieleen semmonen, että meidän pitää ostaa joululahjoja siihen meidän Dirty Santaan. Mitä? Joo. Eikö joulupukki tuonne?
miettiä, mitä mahdollisesti Dirty Santa tuo. Eihän me tietenkään itse niitä osteta. Niin, mitä sä oikein höpiset tuommoisia? Ei, tuli lipsahti, kieli jotenkin luiskaa. Niin. Joo, ei, joulupukkihan ne tuo tietenkin. Vastaan tulevat autot ajattelevat, että onko tämä mahdollisesti poliisiauto, kun minulla on tässä tämmöinen tutka, tutka on esillä minulla tämä kamera tässä kätevästi. Mä myös tykkään siitä, että sä puhut itse enemmän siinä ja kamera on käännettynä muuhun. Totta kai sun naama pitää näkyä. Aivan. Tai sun naamasi. Kyllä siitä puolikas näkyy. Se on aika paljon sekin jo. Se on, mun puolikas on enemmän kuin sun kokonainen. Joo. Joo, mutta me jatketaan tässä matkaa ja katsotaan, minkälainen reissu meille tulee. No niin. Heipä hei. Hei hei. Hyvää päivää. Missä olemme? Kuorseissa. Ollaan. Siis mä tykkään aina ulkomailla, kun mä käyn niin syödä Kuorseissa. Se on niin kuin ensimmäinen paikka, mihin mä suuntaan, jos on. No niin. Suomessa ei ole ihan niin hyviä juttuja, mitä siellä on, mutta... Muistatko jotakin, mitä siellä olisi ollut? Se mikä on tyyppistä? Onko se niinku rintafileitä. Okay. Tai niinku, siis rintapaloja, joo, jossa on tosi hyvä semmoinen kuorute päällä. Okei. Okay. Niinku, ei ole ihan semmoista. Joskus on jotain niinku maissia tai perunamuusia, ruskeaa kastiketta siinä yhdessä kipossa ja joo, näin poispäin. Mutta katsotaan, sinä maistelet sitä sitten. No niin, miltäs maistuu? No. Ihan hirveän hyvältä. Mä tykkään näistä ranskalaisista ihan hirveästi. Mä oon ranskalaisihminen. Kyllä. Mä en täältä olen jo hieman puraistu. Joo. Tämä ei ole maksettu mainos. Ihan itse kävimme ostamassa nämä. Rahalla ostimme. Rahalla ostimme. Jaanan rahalla. Minun rahalla, joo. Kyllä. Ja vähän dippiä siitä kehiin. Otetaan vielä lisää. Kamala, kun mun kädet rupes tärisemään. Noin. Jatkamme. No niin, Jaana. Mites meidän ostosreissu meni? No, ei välttämättä ihan niin kuin suunniteltiin. Niin. Mulla meni ihan hyvin. No, Jonnalla oli kivaa. Joo. Mulla oli kivaa niin kautta... Tulomatka. Mä etin samalla mun autolla. Joo. Kauppakassin, ei kauppakassin, kun kauppakeskukseen meneminen oli kivaa. Ja sitten mentiin ekana syömään, se oli kivaa. Ja sitten sen jälkeen mentiin tuonne yhteen tämmöiseen kauppaan, jossa on paljon semmoista... paljon krääsää. Mentiin semmoiseen ja siellä menee se tie menee silleen jännästi, niin kuin, että sitä pitää kiekuroida koko ajan. Kyllä. Ei pysty palaamaan kesken kaiken. Niin siellä kun ollaan viimeisessä nurkassa, niin kuin tavallaan keskellä, niin, niin mua alkaa oksetuttamaan, maha hirveän kipeä, tosi huono olo ja mä siinä hetken aikaa menin, mutta sitten mä sanoin Jonna, että mä en pysty, että mulla on niin huono. Ensin mä rupesin riisumaan. Joo. Koriin, sä sanoitkin, että riisuppa koriin. Korin tuota takki pois ja kaikki ja pipot ja kaulahuivit ja kaikki. Sekään ei auttanut mua ja sitten lopulta mun oli lähettävä. Joo, mäkin meinasin niin kuin lähteä sun perään, mutta sitten meillä oli jotain, mitä meidän piti pakosta saada ostettua, niin joo, mä jäin sitten sinne ostamaan. Niin joo, niin tuota, minä suuntasin hitaasti, mutta varmasti kohti kassaa ja kun siinä pitää niin, niin monta kilometriä kävellä ennen kuin oot kassalla. Niin. Vaikka näet kassan vieressä, niin sä et sinne pääse, kun on kiekuroita. Hmm. Niin tuota, sitten lopulta, kun mä oon siinä kassajonon suoralla, niin mä sanon kaikille, että anteeksi, päästättekö mut pois, että mä oon niin huonossa kunnossa, että päästäkää äkkiä. Sitten ihmiset väistyi ja päästi minut pois siitä. Jettä. Ja minä suoraan sitten kävelin vessaan. Ja tuota... Ensin meni yhteen vessakoppiin ja sitten totesi, että täällä ei ole paperia, mutta hyvästi äkkiä. Ai että. Ja sitten tuota, menin sinne jonnekin keskelle, niin sieltä löytyi semmoinen, jossa oli vessapaperia. Siihen istahdin ja siellä vietin sitten sitä aikaa ihan pitempäänkin. No niin, viihdyit siellä. En mä voi sanoa, että mä viihdyin, mutta se oli pakollinen tilanne. No niin, hyvä, että huomasit katsoa sen paperin. Joo, nimittäin.
sitten kun minä siellä viihdyin pitkään, niin sinähän kävi miljoona ihmistä sillä aikaa niitä muita ovia koputtelemassa. Joo. Ja kaikissa muista puuttu paperi. Ai että. Ja sitten mä ajattelin, että kun ne pyytää siellä papereita toisiltaan, sanoo, että mä en kyllä ole siinä kunnossa, että mä pystyisin tamaan mistään niin oven välistä. Tai tarvia kaiken itsekin. Niin, minä saatan tarvita. Siellä on semmoinen 3 senttiä siinä paperirullassa vielä paperia niin kuin paksuudeltaan. Että se voi olla, että mä tarvitsen ihan kaiken. Ja sitten siellä ihmiset vaihtui ja minä kuuntelin niiden puheita. Ja sitten siellä alkaa ihmettelemään, kun yhtä ovea ei avata ollenkaan. Ai että. Mä en saanut sanottua, että elkää kuvitelkoakaan, että mä tuun täältä. Joo. Apteekissa hakemassa sulle sitten jotain lääkettä. Joo. Mitäs lääkkeitä ne nyt sitten oli? Ripulilääkettä ja jotain maitohappobakteereita. Joo. Sitten. Voimmeko päätellä, että millä asialla mä olin vessassa? Niin, ehkäpä. Olemme lähdössä kotiin. Niin, loppuaikahan sitten on käynyt niin, että minä olen istunut siellä käytäväpenkillä. Joo. Peiton alla tai otin takin sillä lailla, että takki oli minun peittona. En nyt maannut, mutta ei paljon muutakaan. No niin. Ja Jonna kävi pikkusen ostoksilla siellä. Kävin semmoista, mitkä meidän piti ostaa. Hätäiset asiat. Hoidin ne sitten sun puolesta. Niin, mutta Jonnalla oli sitten paskempi reissu, koska ensin sillä meni hirveän kauan aikaa tulla meille. Kyllä. Ja sitten täällä, niin hän ei saanut ostoskaveria ollenkaan. Niin, ihan itse menin siellä vaan. Niin. Se on että nyt sitten sillä, että sä saat olla tyytyväinen niihin asioihin, mitä mä ostin. Minä olen täysin tyytyväinen. Valituksia ei oteta vastaan. Niin. Kiitos Jonna, oli tosi kiva reissu. Ota, nyt me ei ole vielä päästy kotiin. Voi voi. Mitä vielä tapahtuu. Mennään ihan hiljaa. Niin. Okei.